Kapteeninvartti on tällä kertaa auringonpaisteessa. Täällä kuvailee ihmisiä, jotka kuvailee ihmisiä, jotka kuvailee ihmisiä. Ja mitäs tuolla? Oho, reimareistakin voisi tietysti yrittää huolehtia täällä. Tuo kapteeni menee aina se perähiiren eteen. Aha, tuolla aallonottajat on tuolla etukannella näköjänsä ja täällä on sitten toinen aallonottaja täällä takakannella. Naaman mutrussa jostakin syystä. Nyt se on ihan bueno, hyvä. Tarjanne meni tuolla noin kaukana ja menee vieläkin. Ja niin ikävästi kävi, että kapteeninvartin kameratyökalu oli sitten jossakin niin, ettei saatu sitä kuvaa, mutta täytyy kertoa sitten iltasatuna tämä Tarjanteen aalto, joka oli kuin sileä vuori. Ja semmosia. Olisikohan kapteeni siinä taas hölvettänyt tarpeeksi tälle kertaa?